Tämä kaunis teos tässä on Ulla Donnerin luonnollinen näytelmä. Ja tämä on huikea. Donner yhdistää näihin vahvoihin väreihin ja kuviin Danten jumalaisen näytelmän eeppistä runoutta, typötyhjiä tsemppilauseita ja konsulttijargonia ja kirsikana kakun päällä vielä internetin älämölöä. Ja tämän herkullisen kakofonien keskiössä on ihmisen toiminnan aiheuttama luontokato ja tapamme suhtautua tähän kyseenalaiseen kehitykseen. Näitä teemoja tutkitaan erään itsekeskeisen koivunlehden johdolla. Tämä syksyn kellastama lehti on pudonnut puusta, mutta sepä ei aio maatua, vaan lähteä eeppisiin bileisiin, joista se on kuullut. Oppaan se kuitenkin tarvitsee matkalleen ja oppaaksi se löytää sekasienen nimeltä Candy. Valitettavasti Candy on hiukan masentunut, hänet on juuri jätetty, mutta hän ottaa haasteen vastaan ja lähtee johdattamaan lehteä kenties kohti bileitä. Bileiden sijaan kaksikko kuitenkin löytää tuhoutuneen metsän. Ja tästä alkaa seikkailu, jonka aikana kaksikko tutustuu luontokeskustelun arkkityyppeihin ja oppivat paljon niin itsestään kuin ympäröivästä eliökunnasta. Luonnollinen näytelmä on kustantamo S&S:n julkaisema ja se on minun ykkösehdokkaani Sarikuva Finlandia ehdokkaaksi. Mä esittelen teille Emilian Laatikaisen sarjakuvateoksen Ei ois susta uskonut, jonka on kustantanut Suuri Kurpitsa. Tämä kirja perustuu Emilian omaan tarinaan. Se kertoo hänen alkoholiriippuvuutensa synnystä, sen pahenemisesta ja lopulta myös kuntoutuksesta ja uudesta raittiista elämästä. Ensimmäisen kerran Emilia joi alkoholia 17-vuotiaana. Aluksi hän joi ainoastaan viikonloppuisin, mutta kerralla kuitenkin suuria määriä. Hän piti blogia, jossa hän romantisoi taiteilijaelämää ja addiktiota. Yliopistossa ollessaan hän joi jo 4 päivänä viikossa, kunnes yhtäkkiä hän olikin sitten jo juonut 2 vuotta putkeen joka päivä. Kun lopulta Emilia pääsee tai hakee apua ja pääsee kuntoutukseen, hän alkaa todella paljon tehdä töitä sen eteen, että hän ymmärtää, että minkä takia hänellä on tällaisia hankalia tunteita, joiden takia hän pitää juoda. Syitä ei tunnu löytyvän, koska hänellä on kuitenkin ollut hyvä lapsuus ja perhe on ollut hänen tukenaan koko ajan. Tämä nimi Ei ois susta uskonut viittaakin nimenomaan siihen, että perhettä ja lähimpiä ystäviä lukuun ottamatta monet eivät osanneet kuvitella, että iloinen opettajana työskentelevä Emilia on alkoholisti. Tässä kuvitus on upeaa. Tehokeinona tässä on paljon mustaa taustaa ja sekaiset hiukset ja mustana valuvat kyyneleet kertoo myös, missä mennään. Alkoholi myös tuo Emilian poskille tämmöiset läiskät. Kuten pellellä. Tämä on hyvin koskettava teos, mutta se jättää myös toiveikkaan olon. Ja tämä myös käsittelee alkoholismia sellaisena kuin se on, sairautena ja addiktiona, joka ei poistu, vaikka itse riippuvuutta aiheuttavaa ainetta ei käyttäisi. Mika Sammalan kirjastosta, moro. Mä haluan esitellä teille nyt yhden vuoden 2023 Sarjakuva Finlandia -palkintoehdokkaan, nimittäin Tiitu Takalan ja Tiina Männistö-Vankin yhteistyön hedelmä Polkimilla. Teoksessa vuorottelee Tiina Männistö-Vankin kaupunki- ja ajoneuvokulttuurin tutkimuksiin perustuvat sarjakuvat pyöräilyn kehityksestä kaupungeissa ja Tiitu Takalon omakohtaiset muistot pyöräilyyn liittyen. Näissä Tiinan osuuksissa lukija oppii esimerkiksi pyöräilyn historiasta meillä ja muualla. Itseäni hätkähdytti ehkä eniten huomio siitä, kuinka esimerkiksi Turussa vajaassa 15 vuodessa 1950-luvun lopulta 1970-luvun alkuun mennessä polkupyörä muuttui vallitsevasta kulkuvälineestä marginaaliseksi. Tämä johtui pitkälti kaupunki- ja tiesuunnittelusta, joka keskittyi polttomoottorikäyttöisiin ajoneuvoihin. Tiitun osuuksissa taas palataan esimerkiksi lapsuuden tärkeisiin pyöräilymuistoihin. Pyörä antoi tuolloin omanlaisensa vapauden tunteen. Lisäksi kiinnostavaa luettavaa on myös Tiitun neuvottelut Tampereen ratikkatyömaataiteesta, jota hänet kutsuttiin tekemään. Tapaamisen päätteeksi taiteilija innostuukin kuvittelemaan Tampereen keskustassa parkkipaikan tilalle kaupunkipuistoa.
Sarjakuva-albumin loppupuolella esitetään myös upea utopia autottomasta keskustasta, joka herkisti ainakin itseni. Aivan kirjan lopussa on vielä kattava lähdeluettelo, Tiinan tutkimukseen liittyviä materiaaleja, Tiitun ratikkatyömaataidetta sekä muita Tiitun kuvia, joissa aiempia kuvia, joissa tämä polkupyöräily on ollut keskiössä. Tämä kirja on kiinnostavaa luettavaa ihan kaikille, erityisesti pyöräilystä, kaupunkisuunnittelusta, kaupunkielämästä ja näiden historiasta kiinnostuneille. Ei muuta kuin lukemaan. Toisen maailmansodan aikaan kymmeniä tuhansia suomalaisia lapsia lähetettiin muihin Pohjoismaihin ilman vanhempiaan. Skandinavian maiden tarjoama tuki mahdollisti lapsille paremman terveyden, turvan ja korkeamman elintason, mutta samaan lapset irrotettiin omasta perheestään ja heille tutusta elinympäristöstä. Paluu Suomeen saattoi jopa olla vaikeampaa kuin lähtö. Maija Louhion, poika, joka ei halunnut palata Suomeen, kertoo lapsen näkökulmasta yhden tällaisen tarinan. Sarjakuvan päähenkilö lähetetään Ruotsiin, päätyy Tukholmaan, häntä rakastavaan perheeseen, viettää aurinkoisia kesiä saaristossa ja tekee kolttosia uusien ystäviensä kanssa. Sarjakuvan pehmeä ja nostalginen piirustusjälki tukee hienosti kerrontaa ja lapsen näkökulman kuvausta. 5 vuoden Ruotsissa oleskelun jälkeen paluu pommitusten runtelemaan Helsinkiin on vaikea. Sarjakuvassa kuvataan pojan tarinaa 16-vuotiaaksi asti, ja tänä aikana suhde 2 kotimaahan ja 2 kieleen pysyy monimutkaisena. Viime vuosien tapahtumat Euroopassa ja maailmassa ovat tuoneet sodan ajatuksen ehkä monille läheisemmäksi kuin aikaisemmin. Tämä sarjakuva tarjoaa hienon pienen ihmisen kokoisen tarinan, johon kenties peilata esimerkiksi oman suvun historiaa. Edith Hammarin Portaal on Förlagetin kustantama sarjakuvaromaani porteista, luistelusta, vanhoista autoista ja homoudesta ja homouden historiasta. Eliasta on aina tuntunut siltä, että hänen kätensä ulottuvilla on portti rinnakkaistodellisuuteen, mutta hän ei vaan oikein tiedä, missä se on. Epätodellisuuden tunne vaivnoaa häntä päivin ja öin, ja kun hän myöhään yöllä luistellessaan näkee vanhan Moskvitch-auton ja tämän kuskin, epätodellisuuden tunne sen kuin voimistuu. Jokin tässä näyssä ei ole kohdallaan. Kyseinen Moskvitch alkaa kummitella Elian mielessä ja kaikki muu tuntuu merkityksettömältä. Lopulta Elian on vain yksinkertaisesti lähdettävä selvittämään tämän Moskvitchin salaisuutta ja siihen liittyvää mysteeriä ja unohdettava aivan kaikki muu. Edith Hammarin lennokas, mustavalkoinen piirrostyyli korostaa tapahtumien outoutta ja saa unen ja toden sekä nykyisyyden ja menneen rajat häilymään. Uneksiiko Elia vai onko kyse sittenkin aikamatkasta? Portaal on toistaiseksi ilmestynyt vain ruotsiksi. Toki se on varsin helppolukuinen, mutta toivottavasti näemme siitä silti suomenkielisen version. Jos ruotsi kuitenkin sujuu, tämä sarjakuva on hänelle, joka pitää rinnakkaistodellisuuksien suomasta ajatusleikistä ja sateenkaarevasta historiasta. Kannattaa lukea. Och nu ska vi fika. Suvi Sipronen, Routa, Pokuto, vuodelta 2023. Routa on 15V ja siirtymässä just yläasteelta lukioon. Hän on saanut tarpeekseen kodin kireästä ilmapiiristä ja puhumattomuuden kulttuurista. Hän on nyt valmis jopa karkaamaan kotoa. Roudan vanhemmille on tärkeää, että kulissit pidetään kunnossa ja esitetään semmoista ihan tavallista perhe-elämää, vaikka pinnan alla sitten kuohuisikin. Vanhemmat on vähän etäisiä ja hiukan ehkä arvaamattomiakin. Yksi huone täällä Roudan kodissa pysyy aina suljettuna. Miksiköhän? Mitenköhän siihen on päädytty?
Tämä sarja haastaa kyllä ajattelemaan ja kuvaa vaikeista asioista puhumisen tärkeyttä. Hahmot tässä on aika ilmeikkäitä ja kerronta omintakeista ja piirustustyyli on melko pelkistetty, mutta välillä tämä tarina myös etenee sanattomasti ihan näiden kuvien varassa. Tämä yhdistelee realistista kerrontaa fantasiaelementteihin ja mukana on sellainen unijakso, jossa Routa päätyy taistelemaan hänen lelunallejensa kanssa. Tämä suoraviivainen kerrontatyyli kyllä korostaa näitä tämän sarjiksen painavia ja tärkeitäkin teemoja. Sanna Hukkasen Taika, etnografinen matkakertomus, on sarjakuvamuotoinen päiväkirja. Sarjakuvan on kustantanut Täysikäsi Jung Teufel Umbihang. Sarjakuva kertoo Sannan matkoista Venäjällä eri suomensukuisten kansojen luokse. Hän pitää siellä sarjakuvatyöpajoja. Matkaseurana, apuna, oppaana hänellä on moskovalainen Anna, joka on tämän sarjakuvan toinen päähenkilö. Näiden kahden ihmisen keskinäinen keskustelu, kuinka he käyttävät, luo tähän kirjaan tietynlaisen dynamiikan. Sarjakuva alkaa vuodesta 2014, jolloin Venäjä on ohjannut Krimille. Ja tässä on lyhyt epilogi, joka sijoittuu vuoteen 2023 ja se tapahtuu Venäjällä. Ja kun nämä on tässä niin keskeinen juttu, niin koko ajan mä mietin, miten Venäjä toimii, kuinka se on toiminut historiassaan. Tämän sarjakuvan tyyli on hyvin tällaista realistista, vähän niin kuin toteavaa, ja tässä kerrotaan vain näitä aika pitkällä yhdestä perspektiivistä näitä juttuja. Sitten tässä välillä on kyllä sitten niin kuin tämmöisiä kohtauksia, niin kuin mitkä ovat näiden vähemmistökantojen mytologiasta, niissä irrotellaan jonkin verran enemmän. Sitten tässä kieli on sillä lailla, että tämä on suomenkielinen, mutta välillä täällä puhuu nämä henkilöt Venäjää ja erilaisia suomensukisten kansojen vähemmistökieliä. Se tuo tietynlaisen tyylin tähän. Mutta minkälaista siellä on sitten siellä vähemmistökansojen parissa, minne ne menee? Yhdestä suunnasta Venäjä tuhoaa luontoa, toista suunnasta Venäjä ottaa näiden vähemmistökansojen esimerkiksi symboleita, vaatteita ja tuo ne siihen Venäjän omaan propagandaan. Ja samalla aikaan näiden vähemmistökielien, niille ei saa olla edes omaa radioasemaa. Tämä kirja kannattaa ehdottomasti lukea. Tässä on Pentti Otsomon käsikirjoittama ja piirtämä sarjakuva Tapio Tomsteen Työmiehen päiväkirja 2018-2022. Sarjakuvan on kustantanut Suuri Kurpitsa. Tähän teokseen on koottu sivun mittaisia sarjakuvia, jotka on alun perin ilmestynyt Teollisuusliiton tekijälehdessä vuosina 2018-2022. Ja tämä onkin kiinnostava aikamatka siihen, mitkä aiheet meidän yhteiskunnassa noina vuosina puhututti. Ensimmäinen sarjakuva alkaa, kun aivan tavallinen Tapio Tomsteen saa töistä tekstiviestin. Huomenta, Tapsa. Sähän tiedät, että me periaatteessa arvostetaan sun työpanostasi, mutta jotenkin tämä ei kuitenkaan käytännössä toimi. Sorry, no hard feelings. Eli Tapio sai potkut tekstarilla ja on nyt työtä. Mistä uusi ura? Ryhtyisikö vaikka Uber-kuskiksi? Joku poliitikko myös väittää, että töitä löytyy metsästä tekijöille ja hallitus aktivoi työttömiä kansalaisiaan aktiivimallilla. Sarjakuva kommentoi siis nykyajan työelämää ja yhteiskuntaa sekä kulloinkin ajankohtaisia ilmiöitä ja aiheita huumorin keinoin. Sarjakuva kerrontaa tosi soljuvaa, piirrostyyli miellyttävä ja hahmot on ilmeikkäitä, mutta parasta tässä on kuitenkin tämä absurdi huumori, jota Otsama meidän ajasta ja sen ilmiöistä repii. Ivanda Janssonen mustavalkoinen mestariteos on Suuren Kurpitsan kustantama viiden lyhyen tarinan kokoelma. Näitä viittä sarjakuvanovellia yhdistää arkipäivään tihkuva surrealismi, joka nyrjäyttää tutun arjen pois raiteiltaan. Novellit käsittelevät taidetta, taiteen merkitystä ja rinnakkaisia todellisuuksia. Naapuri osoittautuu reality-tv-sarjan nelisilmäiseksi juontajaksi, joka pakotetaan työskentelemään televisiossa, vaikka hän haluaisi olla aivan jotain muuta. Muutaman viinilasillisen jälkeen elokuvan katsoja ylittää varsin erikoisen murtumispisteen, kun toinen katsoja ei malta pitää suutaan kiinni elokuvanäytöksen aikana.
ja pääsemmepä myös seuraamaan, kuinka rakentuu kuva, jossa katsotaan kuvaa, jossa katsotaan kuvaa, jossa katsotaan kuvaa, jossa katsotaan kuvaa. Mustavalkoisen mestariteoksen piirrostyyli vaihtelee tarkasta lyijykynäpiirroksesta karikatyyrimäiseen tussaukseen. Nämä tyylit limittyvät keskenään ja toimivat toistensa tehokeinoina samaan aikaan, kun saavat sarjakuvan viimeisetkin realistiset rippeet pakenemaan lukijan otetta. Juuri tämän vuoksi ruutujen pieniin yksityiskohtiin tekee mieli uppoutua ja antaa niiden lumota. Tuloksena on kokonaisvaltaisen surrealistinen tutkielma kaikesta taiteeseen ja todellisuuteen liittyvästä. Onko tämä kaikki vain unta? Mitä todella tapahtuu? Ja mitä me oikeastaan näemme? Ja keitä me todella olemme? Jos haluat päästä unenomaiselle matkalle arkeen ja taiteeseen, tämä sarjakuva on ehdottomasti sinulle. Mustavalkoinen mestariteos on aivan jotain muuta. Moikka! Mä tulin esitteleen yhden tämän vuoden Sarjakuva Finlandia-ehdokkaan. Miila Westin ja Loputon talvi. Tää aloittaa myyttiset sarjan, johon on tulossa tänä vuonna jo seuraava osa, jonka nimi on Vaarallinen uni. Tän on kustantanut kustantama S&S. On jo kesäkuu, mutta talvi ei ota päättyäkseen. Nuori Eevi törmää mummin metsissä samoillessaan erikoisiin olentoihin, jotka väittävät olevansa haltioita. Ja löytyyhän syy myös siihen, miksi talvi ei ota päättyäkseen. Nimittäin Sampsa Pellervoinen, joka yleensä tuo kevään tullessaan, on joutunut louhen vangiksi Tuonelaan. No Eevihän on heti valmis pelastusretkelle. Mutta hänellä saattaa olla myös tähän pieni taka-ajatus. Meinaan hänen hiljattain kuollut kukkinsa voisi myös löytyä Tuonelasta, ja Eevi voisi pelastaa hänet takaisin elävien kirjoihin. Itse myyttien ja synkkien aiheiden ystävänä tämä kirjan teema ilahdutti mua kovasti. Eli tässä käsitellään Itämeren suomalaisia myyttejä ja kuolemaa sekä siitä aiheutuvaa surua. Ja vaikka aihe on synkkä, sopii se mun mielestä myös hyvin vähän pienemmillekin lukijoille. Esimerkiksi kuolemaa käsitellään hyvin selkeästi ja hienotunteisesti, ja kuvituskaan ei ole liian raakaa, vaikka välillä seikkaillaan siellä Tuonelassa. Täällä kirjan takasivuilla on vielä lisää tietoa noista Itämeren suomalaisista myyteistä ja kirjoissa kohtaamistamme olennoista, jos niistä haluaa tietää lisää. Lukemisiin!